Hei haisu! Oletko niin ruma, et kukka katuhuorakka antas sulle vittu maa? Haisu! Tää menee kaikki rekordille. Tää on se väärässä tiimissä ihan paito vei. Lynxia killeri vaihte kannattaa vitu. Anteeksi väärä puoli tää käy. Killeri vaan vaikkaa matkii. Vaikkaa. Ei tässä radari tää on. Totta kai sinne on radari. Niin tässä on radari, niin vittu nää raiskaa vastaan läpi. Mehän mitä tänään istut tuolla keskimmin pitää? Me saa sitten hävitä näitä, että me hävitä me ollaan erittäin nopoin. Tällaisella runkkareilla ei voi hävitä. Miten tää jätkä ei kuollu? Mä en kovin sen jätkä yhtään tänne. OR! Ehkä kai. Mä en niinku sitä ymmärrä, että jos nää vihaa meitä niin paljon, minkä takia ne kuluttaa aikaa siihen, että ne haukkuu jätkiä, jota ne vihaa? Niin. Mikä se logiikka on? Ja tää yks tää näyttää vihaa aika vihaa. Suomalaisen logiikka. Mitä? Onko näet pahmet onhan perseessä? Jolle ei tullu bunkerissa, niin sinne pahmet. Monesta tää on poikki sitten. 150 vissiin, tai en mä tiedä, vielä tää se maksimi. Hyvä, tässä vähän kertoo muotikin sitten. Mulla on 8 streakki. Ai no mulla ei enää koska on. Mä oon jo oma saisi, mutta ei oo niitä sitä tässä. Onko Arko edä mua omaa? Kuolin jo haisulille. Haisulille. Joo haisulille. Kenne kuka laittaa niin haisu? Mä haisuli haes. Mä ajattelin sä haesta samaan. Arko trap! Haisuli. Vittu tää yksi ei näytä kyllä kattavan kovinkaan mappi. Miks vittu me ei pääs bronneen? Mitä tosta vaan? Hyvät lakit heitä. Varmaan saanut, no niin, come on, nyt hiivasin. Mitä lynksiä ne saa tapettua noin pitun nopeesti? Eikä mä saa. Tää on niin jonne jätkät, ei herää. Näetikö vitun suun aukoja? Ei, sieltä se on vielä. Kiva, että spawnit. Oh, ja muuten rekordaan tästäkin vielä sitten eteenpäin. Me haluan meidän jonkun rageetakentää tämmösen niinku vihaamista kentässä lähiaikoina, että täällä tulee kaikki sitten tuota. Tässä kuuluu teidänkin äänet. Meikän. Rekordaamme se koko ajan. Hyvä. No niin, hei kaikki siinä arvostaisi katsoja, käykää katsoa Perfectin kanava, Perfectin paras, eikö niin? Joo, Perfectille peukkuja alas. Eikö mitä? Perfectille on suit, Perfectille ei peukut alas. No korkein streikki koko mappissa viisi. Surprise, mä Haisu on paska. Lynx on meillä poi. Oo, mennä vielä. Vittu tänään istuu tuolla B-talossa. Älä. Rupet käppäämään kun on häviä. Älä. Henri ota se siitä. Sillä on insi siinä. Vittu. Ei ole kekevän muopin, mä haluan muopin tänne. En mä voi kukaan. Ei vittu nää istuu vaan nää bunkkerissa. Tää lynksi menee ihan vitu nopee. Älä. Mä en mukaan ole tää sakki. Tää on ruikulla. Mä saan ite ainakin hitmarkkin. Joo, nää laittaa kaikki kukaan. Tää on niinku meidän ihan selvä voitto kyllä. Ihan selvä, en mä voi mitään. Mä oon suuri. Ei nää voi mitään sitten palkkuudelta. Paskaa vetää beast modi.
Tuo sanoo tuolla äsken, että en nyt yhtään ihmettä, miksi ei Arskalla ole muita. Oikin, en yhtään ihmettä. Ai mitä nää sanoo? Tuo sanoo äsken tuolla, jaa miten kuka sen sanoo? Että kuuluu ainakin, että en yhtään ihmettä, miksi Arskalla ei oo muija. Nää makkaa koko ajan. Sinä kete osaa pelaa. Sinä kete osaa pelaa. Kyllä näistäkin näkee, että näillä ei oo muija, koska nää vaan 247 haukkuu meikä tämä pleikka. Noin. Tuntee itsensä koviks haukkuu niinku sieltä toisella puolella. Toisaalta puolta Suomea suurin piirtein haukkuu meikään huoraksi. Kyllä se tuo todella kovalla, kovan fiiliksen näille pojille. Mulla on 15 tästä liikki. Katsokaa nyt näitä tatseja. Hei, voitteko antaa vähän meikille tappoja? Me voin koittaa tässä vielä moobi. En mä koittaa johonkin nuorukkaan. Tää suoja aurista. Hei, antakaa mulle aata. Antakaa nyt nuo aata. Tontsi, anna mulle, anna mulle, anna mulle. Ei tapeta mä kekettää. Ei tapeta mä kekettää. Tätä voit olla saanut leikki. Hän käppäsi. Se kuka alkoi pääntä sen liivan. Meidän muoppi sinne nää privaati. Privaati. Ketou. Se kukas alko päätä se just niin se liivas saman tien kun sä sait mua. Kyllä. Tää varmaan aika keittää. Miten te kuoli tolta musta? Onks nää enää vissiin mappia nää tyypit nyt? Kiuku voidit. Mä en oo ollut ihan mun peli. Niin pieni pippeli? Ok. Sielläkin vittuilet. Meniks tunteet? Tiesikö tätä menee suoraan YouTubeen nyt, että... Vittu, kukka mua haittaa. Hei, mä oon Arttu. Pääsit just YouTubeen. Mä oon pelata vaan ACR-llä. Vittu, jee! Tuotana letti, Jeesus. Jos tähän peliin on laitettu ACR, niin miksi sitä saisi pelata? Levti letti, Jeesus. Turpa kiinni pitu keila. Me ei saa, saatana. Hei, Haisu, ootko niin ruma, et kuka katuhorakka antais sulle vittu maa? Haisu, mulla on sulle yks kysymys. Kerro vitu hintti. jos sä vihaat meit noin paljon, kun sun haukkumisessa voi päätellä, minkä takia te kulutat aikaas meihin? Mä sanon Arska, en teitä. No mutta, miksei käytät meikään noin paljon aikaa? Hintti. Mä haluun sun sanoa Arska. Kyllä me halutaan varmaan Arskaa puolustaa, niin. Hyi vittu mikä homo. Letti ei. Sanoit äsken ittiä hintiksi, ja nyt se haukut muita hintiksi. Niin. Koko ajan sä haukut teitä, kun sut tapettiin. Hytu hintti. Älä vaan. Arska hankin muija.